Suomessahan vuonna 1978 tuli kultasuojalaki ja samassa yhteydessä alkoholi- ja tupakan mainonta kiellettiin. Tupakkayhtiöt alkoi sitten satsaamaan erilaisiin tapahtumamarkkinointiin ja eri uusiin tuoteryhmiin, vaatteita ynnä muita. Ja sitten kun alettiin pelaamaan väreillä vaikkapa, jossain formulakisassa, niin oli tietyn näköisiä, siellä ei ollut minkään tuotteen nimeä eikä brändiä, mutta siellä oli tietyn näköisiä värejä ja kuvioita, joista sitten ajateltiin, että okei, kuluttaa tunnistaa tästä. Tupakkateollisuus, niin se on ollut mielikuvan markkinoinnin edelläkävijä jo kauan ennen kuin mitä tupakointi edes rajoitettiin, ennen kuin ymmärrettiin, että se on haitallista ja alettiin rajoittamaan sitä. Vaikka tämä kaikki ei uppoisi just suhun, niin se uppoo niin moneen, että siihen sitten vuosikymmenestä toiseen kaadetaan kymmeniä tai satoja miljoonia dollareita rahaa. Että näin toimii mielikuvan markkinoinnin. Piilomainonta on semmoista, että ei avoimesti kerrota, että mainostetaan, vaan just esitellään jotain tuotetta ja kehutaan jotain tuotetta jossain televisio-ohjelmassa, lehtiartikkelissa tai nykyään somessa. Että se on hassu, että piilomainonta-termi on melkein niin kuin unohtunut ja se on niin kuin laajempaa ja ajankohtaisempaa kuin koskaan. Huumori on kyllä se, jolla mä uskon, että nuoriin pystytään vaikuttamaan. Että tämä on nyt ihan tämmöinen ajatusleikki, että tunnettu rap-artisti, huumoria ja sitten hyvää musiikkia, niin siinä voisi olla ja sitten tämmöinen piiloviesti, että Tenssi, tiputaan vaan tenssi, kuka tipuu ensi? Monet nuoret ja lapset kokee ne vaikuttajat itselleen kavereiksi, ja sitä kautta luottavat heihin ja heidän mielipiteisiinsä huomattavasti enemmän kuin mihinkään muuhun markkinointiin. Idankome, tässä on sun blog, mitä sä tykkäsit uudesta tavarasta, you know? Team Surgeon of all dance, you know? Somemarkkinoinnissa niin aika usein näkee, kun lukee joku influenceri, joku vaikuttaja, kun se kertoo jostain, niin sitten lukee siitä kaupallinen yhteistyö. Ja se on just tämmöistä niinku reilun pelin mukaista. Mutta kun somessa ei ole rajoja, niin siinä me saadaan välillä mennä, että hei, miksi toi käyttäytyy noin, miksi toi käyttää tuommoista tuotetta, miksi toi käyttää tuommoista palvelua, miksi on tuommoista vaatteet, miksi se syö tuommoista, miksi se elää noin, miksi se harrastaa tuota juttua, miksi se kokeilee ennen kaikkea tuota juttua, niin meillä menee välillä niin kuin somessa ohi, että hei, nyt tämä onkin, toi tyyppi tekee sitä sen takia, koska joku maksaa sille siitä. Jos ne artistit niin kuin haippaa tupakkaa, alkoholia, nuuskaa, jotain tiettyä brändiä, niin se mahdollisuus, että siellä takana ollaan tehty yhteistyötä, annetaan niille nuuskaa tai annetaan niille rahaa, niin se on jotain kautta, niin se on aivan mahdollista ja jopa todennäköistä. Kun moni saattaa ajatella, että no, tämä ei ole nyt mikään kaupallinen yhteistyö, että kyllähän mä nyt voin vapaa-ajalla käyttää vaikka nuuskaa ja laittaa siitä Instagram-storiin, että ei sillä ole mitään merkitystä. Mutta se ei ole niin, vaan sosiaalisessa mediassa vaikuttajalla on iso vapaus tehdä kaikenlaisia sisältöjä ja kokeilla erilaisia juttuja, mutta myös tosi suuri vastuu. Eli kyllä nämä on semmoisia seikkoja, joihin totta kai pitäisi puuttua ja en missään tapauksessa usko, että se on sattumaa. Miksi joku tekisi biisin jonkun brändin nimellä, jos ei siinä olisi taustalla joku yhteistyö?
Jos te esimerkiksi näette hyvät nuoret, että siellä joku esimerkiksi DJ, että siellä on aina sama röökiboksi, sama nuuskaboksi, sama olutpullo tai joku, niin sitten niitä voi kysästä, että somessa on sitten se toinen kanava toiseen suuntaan, että hei, että onko sulla tota Marlboro sponssi, onko sulla ton bissemerkin sponssi, että somessahan sä voit kysyä suoraan ja sitten usein se voi niin kun olla semmoinen kysymys, josta muutkin ovat kiinnostuneita.